No morjens. Tällä kertaa mä olenkin matkalla sitten Olympiastadionille urheilumuseoon kuuntelemaan Ossi Viidan luentoa suomalaisen olympiahistorian erikoisuuksista. Ja tällä kertaa käsitelläänkin sitten, aiheena on tietysti kestävyysjuoksu. Lähdäpä sinäkin mukaan katselemaan ja kuuntelemaan, mitä Ossi meille kertoo. Se oli aika räyhäkäs otsikko, Suomen olympiahistorian erikoisuudet, niin täytyy kyllä heti nöyrästi todeta, että emme pääse kuin 30-luvulle, että niin paljon niitä erikoisuuksia siellä matkan varrella on. Aika pitkäksi aikaa pysähdytään Hannes Kolehmaiseen. Siinä on erikoinen kuva. Hannes Kolehmainenhan oli huippukestävyysjuoksija ennen Paavo Nurmen aikaa ja se ensimmäinen suuri menestyjä, joka loi Suomeen tämän kestävyysjuoksun kulttuuriin, josta niin 70-luvulla vielä valtavasti nautittiin, kun Virenit ja kumppanit menesty. Kolehmainen on tosiaan oli lähtöisin Kuopiosta ja päätyi sitten välillä Amerikkaan ja sitten lopulta asui suurimman osan ajan Helsingissä ja 30-luvulla hän oli Helsingin kisaveikkojen puheenjohtaja, niin pitäähän puheenjohtajasta tietysti maalata tauluja. Tässä mun mielestä kulttuuri ja urheilu hienosti yhdistyy, eli kun vielä toi maalaaja on entinen HKV-pikajuoksija Koponen, ja oliko nyt Erkka etunimi, jos oikein muistan, niin hän sitten taiteili saamaan seuran puheenjohtajasta taulu. Olympiahistoriaan liittyen, niin Kolehmainen oli hyvin ahkera vaihtaa seuraa, että voisi nyt sanoa, että ennen vanhaa suunnilleen vuores raavas mies vaihtoi niin monta kertaa sitä paitaa. Eli tosiaan Kuopiosta Hannes Kolehmainen aloitti urheiluuransa yhdessä veljensä kanssa. Edusti ensin Kuopion voimistelijoita, sitten siirtyi Kuopion reippaaseen, joka tohon aikaan puhuttiin, jaettiin seurat porvari- ja työläisseuroihin. Tämä oli vielä porvariseura, mutta Kolehmaiset oli itse enemmän sieltä työläispuolelta taustalta. Isä oli rakennustyöläinen ja äiti pyykkäri. He olivat sitten perustamassa Kuopion Rientonimistä seuraa, siirtyvät siihen. No, sitten tuli muutto 1909 Helsinkiin. Ja Kolehmaiset luuli, kolme veljestä tänne muutti, että täällä nyt on töitä sitten. He oli niin kuin muurareita ammatiltaan. No, töitä ei tahtonut yllättäen löytyä ennen kuin he liittyivät Helsingin kisaveikkoon. No, siellä oltiin hetken aikaa ja noin puoli vuotta ennen Tukholman 1912 kisoja, olympiakisoja. Hannes Kolehmainen päätyi sitten vaihtaa jälleen seuraa. Hän vaihtoi Helsingin Jyryyn. Tämä oli pitkälti hänen isovelinsä Viljamin käsitys, että HKV on väärä seura, kannattaa mennä Jyryyn. Ja jos nykypäivänäkin joku seuravaihdokset herättää niin kuin suuria tunteita, niin tämä varsinkin sitten herätti. Että, no mitä se tiesi Kolehmaiselle? Se tiesi sen työpaikan menetystä ensinnäkin. Hän jäi työttömäksi. Ennen, noin puoli vuotta ennen olympiakisoja tämä seuranvaihto tapahtui. No, itse asiassa hän pääsi sen ansiosta harjoittelemaan useita kertoja päivässä ja keskittymään puoli vuotta ennen Tukholman kisoja pelkästään siihen urheiluun. Helsingin Jyry kyllä huolehti, että hänellä oli voita ja leipää saatavilla ja pärjäsi kyllä aivan hyvin ennen kisoja. Että Jyryn keskuudessa vaikutti sellainen helsinkiläinen kuppelitilaoleja kuin Alfred Tanner ja hän oli tosi innostunut Hannes Kolehmaisesta ja uskoi siihen, että Kolehmainen Tukholman kisoissa pärjää, niin hän sitten muun muassa esiintymispalkkioitaan luovutti suoraan Kolehmaiselle ja perinteiseen tyyliin hattu kiersi. No, olympiakisat meni Kolehmaisen osalta tunnetusti loistavasti. Tämä oli harjoitusleiri, eli Suomi ei oltu nyt taloudellisesti kauhean hyvässä hapessa silloin 20-luvun alussa, kun oli sota käyty ja muutenkin niin kuin ensimmäisen maailmansodan jälkeen maailman talous sekasi
Mutta pystyttiin järjestämään harjoitusleiri. Tämä pidettiin Lohjalla 1920. Ja oli nimetty myös yleisurheilijoille. Nämä oli siis yleisurheilijoita, jotka sinne oli kokoontunut. Päävalmentaja, se oli Jaakko Mikkola, Helsingin kisaveikkojen entinen seiväsyppääjä, josta tuli myöhemmin sitten Haavarin yliopisto pitkäaikainen yleisurheiluvalmentaja, eli teki sitten tosi komeen uran valmentajana. Kolehmanen ei ollut täällä, hänhän treenasi siellä Amerikassa, josta sitten suoraan meni sinne Antwerpeniin, ja niin sielläkin hänellä oli sitten varattu oma talo, että ei tarvinnut olla tai yhdessä talossa huoneen tai vaan koko talo, mutta hänen nyt tarvinnut muun joukkueen mukana olla majoittautuneena. No ei täällä ollut sitä Villeritolaakaan, hänkin oli Amerikassa. Paavo Nurmi oli, mutta ei kauaa. Hän niin kuin hyvin pian huomasi, että eihän täällä treenata riittävän kovaa. Ja hän pyysi valmentajalta, että voisiko hän käydä Turussa. No eihän Iina enää sinne takaisin tullut sinne monen viikon leirille, ettei nyt kunto mene pilalle yleisurheilijoiden harjoitusleirillä. No, vastaavalla lailla sitten pidettiin harjoitusleiri myös Lahdessa ennen Pariisin olympialaisia 24. Ja siellä nyt oli sitten mukana tämä Amerikassa huippukestävyysjuoksijaksi itsensä valmentanut ja harjoitellut Villeritola. Hän oli tullut vuoden alussa Suomeen ja tuli tälle 3 viikon leirille, joka oli aivan kohtuu ammattimaisesti järjestetty silloisille olympiaehdokkaille ja pidettiin Lahdessa. Paikalla oli hierojia, siellä oli lääkäri, tehtiin terveystarkastus olympiaehdokkaille. Sama lääkäri sitten omaa tutkimustoimintaa varten halusi urheilijoilta myös lähinnä niin kuin keski- ja pitkän matkan juoksijoilta erityisesti virtsanäytteet. Silloinhan paljon tutkittiin sitä, että mitä tämä kestävyysjuoksu aiheuttaa ihmiselle, että onko se vaarallista. Ja virtsanäyte oli yksi sitten, jota koitettiin tutkia, että mitä siellä jäämiä on, onko siellä jotain ongelmaa. Ja kun oltiin Pariisiin menossa, niin haluttiinhan nyt, että Suomen joukkue osaa puhua ranskaa. Päätettiin sellainen 3 viikon harjoittelun yhteydessä sellainen tehokielikurssi. No, lopputulos ei ollut kauhean hyvä, vähän niin kuin Jukolan veljekset aikoinaan, niin yksi kerrallaan häity paikalta ja omille teille ja oppitunnit peruutettiin. Ei onnistunut. Herätys oli en kauhean aikaisin 7.30 ja ensimmäisenä tarjottiin kuumaa vettä, kahvia ja puuroa. Ja vieläkään ei lähdetty treenaamaan, mitä varsinkin kestävyysjuoksijat ihmetteli. Nehän yleensä aloitti päivä sellaisella kovetulla kävelyllä, ei vielä juostu. Mutta ennen treeniä, päivän treeniä oli myös päivällinen kello 11 ja kahvi kello 13 ja iltapäivällä oli sitten 3 tunnin harjoitus. Mutta että Ritola, joka oli mukana, niin totesi, että tämä on aivan liian kevyttä. Se oli jo aamulla ollut pitkällä kävelylenkillä, sitten se teki nämä 3 tunnin harjoitukset ja saattoi vielä illallakin treenata. Eli käytännössä niin kuin 3 harjoituskertaa päivässä. Mennään vähän taaksepäin itse asiassa, mutta tässä tulee tietysti muutakin asiaa. Tämä sain Amerikasta yhdeltä, joka nimenomaan tästä Pöövikin maratonista kirjoitti kirjan, niin hän niin kuin lähetti mulle tällaisen mun mielestä tosi hienon kuva. Siinä Ritola on jo jättänyt kaikki kauas ja tosiaan Amerikassa puhutaan komeista aina, ainakin 20-30-luvulla puhuttiin maratonista, vaikka se käytännössä oli sitten suunnilleen sellainen puolimaratoni pituudelta. Ja itse kun olen kovettuja koira-ihmisiä, niin mun mielestä oli kauhean hauska juttu sitten, minkä jostain Amerikan suomalaisesta lehdestä luin, että mitenkä yhtenä vuonna Ritolan voiton ratkaisi kulkukoira. Oli ollut kauhean kurakkoinen toi reitti, toisin kuin tuossa kuvassa nyt on. Ja juoksijat yritti mennä siinä kurakossa eteenpäin, kunnes Ritola huomasi, että heidän edellä menee koira. Ja se osaa niin kuin valita kohtuu hyvän reitin siinä kurakossa ja Ritola lähti sitä koiraa seuraamaan. Ja pystyi sitten jälleen kerran jättämään muut. Ja paikallinen koulu sitten kuuli tämän jutun ja nimesi sen koiran Ritolaksi.
ja tota, niin oli aivan innoissaan ja kai se koiran loppuelämä oli sitten vähän onnellisempi. Tällainen oli sitten tämä Ossin esitelmä tällä kertaa. Ehkäpä seuraavalla videolla tai jossain vaiheessa palaa vielä tähän aiheeseen uudestaan. Mutta kiva kun katsoit tämän videon ja oikeastaan isot kiitokset myös Ossi Viidalle ja Suomen Urheilumuseolle. Ja jos olet itse kiinnostunut tällaisesta niin kuin museo- ja historia-asioista, niin Urheilumuseo on mitä mainioin paikka tutustua suomalaiseen urheilun historiaan. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka moi!